Enset Oyn omistaja Kalle Joona. Perustitte Pekka Niemen kanssa vuonna 2005 Enset-osakeyhtiön. Kerrotko lyhyesti katsojille, millaisesta yrityksestä on kyse? Enset Oy on kappaletavaraliikenteessä toimiva kuljetusliike. Meillä on omia terminaaleja Tampereella, Porissa ja Turussa. Yhteistyökumppaneiden kautta meillä on ihan valtakunnallinen jakeluverkosto. Erityisesti ollaan erikoistuttu Pirkanmaan alueella lähetti- ja kuriirikuljetuksiin ja nyt sitten myöhemmin kasvettu myös näille edellä mainituille paikkakunnille. Minkälaisesta kappalemäärästä puhutaan päivittäin, kun tavaraa liikkuu? Mä luulen, että meillä menee noin 3,5–4 tuhatta lähetystä läpi, ja suurin osa niistä on ihan pieniä paketteja, mutta kuitenkin kirjekuorista ihan isoihin kuljetusvehkeiden runkoihin. No sitten mennään moottoriurheiluasiaan, eli olette kesäkuussa Huittisten ja Sastamalan SM-rallin päätukijana, niin mistä idea tällaiseen lähti? Idea lähti siihen, että se on kuitenkin meidän omalla paikkakunnalla järjestettävä kilpailu ja hiukan Tuomiston Jari houkuttelemana. Se sai meidät siihen mukaan. Meille tämä sopi tosi hyvin, meidät valittiin viime vuonna Vammalassa vuoden yrittäjiksi, niin ajateltiin, että ollaan mukana tässä tilaisuudessa ja tarjotaan siellä meidän asiakkaille sitten mukavaa autourheilunähtävää ynnä muuta, mitä tällainen kiva päivä voi tuoda tullessa. Ja sitten tähän loppuu vielä Enset Oyn terveiset rallia seuraamaan saapuvilla yleisöllä. Ensinnäkin mä toivon, että paikalle saapuu tosi paljon katsojia. Siinä on kuitenkin ollut pitkä talvikausi välissä ja päästään kesä aloittaa varmasti hienolla kilpailulla, tiiviillä yksipäiväisellä. Ja sillä kun me tullaan kaikki paikalle, niin taataan se, että varmasti on innostusta näillä kahdella seuralla järjestää myös uudestaansa vastaava SM-ralli.